lähellä keskuskatua, poikkikatu, Sueta Street. Täältä löytyy tällainen kuin Nadis Herbal, ayurvedinen kauppa. Pitäjät on Ayurvedan lääkäreitä, tytöt on Ayurveda konsulttia, Ayurveda ohjaajaa. Täällä tämän paikan kautta järjestetään tommosia yrttikävelyitä, kursseja, missä opetellaan tekemään itsehoidollisia kotirohdoksia ja tunnistamaan lääkinnällisiä kasveja luonnossa ja miten niitä käytetään. Kaikki nämä tuotteet, mitä heillä on täällä, täältä löytyy siis oikeastaan kaikki tarvittava ayurvedinen yrttiarsenaalisto. Kaikki nämä tulee heidän omilta tiloiltaan, omilta luomutiloiltaan. Heillä on oma pieni tuotantolaitos. Kaikki kasvatetaan luomuna tai kerätään villistä luonnosta. Ja Indonesian hallitus on tukemassa tätä projektia. Nimittäin on selvitetty, että kenellä on niinku puhtaimmat ja parhaat meiningit, ja hallitus tukee sitä ihan rahallisesti. Ja tämä kyseinen paikka on sen viimeksi voittanut. Täältä löytyy öljyt, yrtit. Ihan sama mikä on vaiva, niin täältä löytyy siihen ratkaisu. Kaikki yleisimmät Ayurvedassa, Intiassakin käytetyt yrtit ja mausteet. Yrttejä ja mausteiden lisäksi siis kaikki öljyt, ihonhoitotuotteet, terapeuttiset öljyt ja muut tämmöiset. Suosittelen erittäin lämpimästi kaikille käymään täällä ihmettelemässä. Ja tulemaan vaikka kurssillekin sitten. Käymään sekä yrttikurssilla luonnossa, että täällä sitten, kun opetellaan valmistelemaan omia rohdoksia omaan itse lääkintään.